Tämä uusi varasto on otettu käyttöön 2014 syyskuussa, jossa toimii 3 automaattirukkia ja siirtohyllystöt. No, siirtohyllystä saadaan semmoinen etu, että päästään joka lammaan käsissä ja ennen kaikkea saadaan iso tilansäästö. Rukit toimii automaattisesti. Kaikki tuotanto, mikä tulee, niin automaattirukki hakkee linjan päästä ja viepi sen varastoitavaksi siirtohyllyvarastoon. Ja sen jälkeen toinen tehtävä, mikä on automaattirukilla, niin on keräily. Että silloin kun lähtee asiakkaalle, lähtee lavat keräilyyn, niin automaattirukille tulee sanoma, minkä mukaan automaattirukki tietää, että tämä lava on tarkoitettu tälle asiakkaalle. Jäljitettävyys on tässä 100-prosenttinen. Projektissa tavoitteet olivat, että saadaan automaattivarasto ja säädettävä lämpötila varastoon ja ilmankosteus myöskin säädettävissä. Varastointikapasiteetti oli saatava mahdollisimman isoksi. Kaikki on tähän mennessä projektissa toteutunut ja viimeisempiä virityksiä vielä tehdään, mutta sanotaanko näin, että varaston toiminnallisuus on tällä hetkellä jo 99%. Roklan kanssa on ollut työskennellä oikein mukavata ja sieltä käyttöönottokaverit malttoi ottaa projektin hyvin käyttöön ja oli meidän apuna ja tällä hetkelläkin meillä on Valio ja Roklan välinen ylläpitosopimus, josta sitten saadaan tarvittaessa apua, jos tulee ohjelman puolelle, mitä ei voi itse ratkaista. Ja sieltä saadaan sanoa tunnin sisällä aina yleensä. Oma mikä kokemus on, niin ehdottomasti uskallan suositella, että siinä on tärkeintä on molemmin puolin, että lähtötiedot pitää olla oikein. Tavoiteltiin tässä tietty hyöty, että tämä on niin siihen manuaalikäyttöön verrattuna edullisempi. Ja on todettu, että sen tavoitteeseen me on päästy ja ollaan erittäin tyytyväisiä tähän toimintaan.